Moi! Tänään meillä olisi vuorossa enemmän sitten lantion seudun vahvistavia liikkeitä. Eli jos olet tehnyt näistä videoista tuon avaavat liikkeet versio, niin täällä on vähän samanlaisia asioita, mutta varioiden niin, että me halutaan aktivoida enemmän lihaksia. Itse ainakin olen kokenut aika lailla niin kuin, toisen kolmanneksen alusta selkäkipuja, lonkkakipuja öisin. Pikkuhiljaa alkaa olemaan tälleen viimeistä kuuta lähestyessä häpyliitoskipuja. Ja nämä on ollut sellaisia liikkeitä, mitkä ei nyt pitänyt niitä täysin poissa, mutta on huomannut, että selkeästi heti helpottaa. Eli kun on säännöllisesti pikkusen tehnyt tämmöistä aktivoivaa, pakaran alueen, lantion alueen aktivoivaa liikettä, niin kivut on herättänyt huomattavan vähemmän öisin kuin silloin, kun nämä on jäänyt tekemättä. Eli jälleen joogamatto. Tähän ei varsinaisesti tarvita todennäköisesti mitään muuta tänään avuksi. Lähdetään liikkeelle ihan seisaltaan niin, että hakeudutaan meille ehkä tuttuun, ehkä osalle ei, soturin asentoon. Eli hae semmoinen pikkusen leveämpi, tähän selkeästi itse asiassa lantio leveämpi asento. Ja nyt niin, että voit aloittaa sillä, että varpaat osoittaa suoraan eteenpäin samaan suuntaan. Me halutaan kääntää ensin vasemman jalan varpaat vähän niin kuin sinne maton etuosaan, niin kuin lyhyen päätyyn. Täältä annetaan vasemman polven koukista. Nyt voi hakea itselle sitä asentoa vielä vähän semmoiseksi, jos tuntuu, että pitää vielä levittää niin, että saat siellä pienen avauksen tuntumaan, niin levitä. Tai sitten voi olla, että jopa pitää tehdä toisinpäin, eli vähän kaventaa. Eli tuoda sitä oikeata jalkaa vähän lähemmäs. Etit itselle semmoisen mukavan vaihtoehdon täältä. Sitten lähdet avaamaan käsiä täältä sivuille. Hartian tason alkuun. Ja me lähdetään liikesarjaan niin, että sisähengityksellä lähdetään nostaa vasenta kättä ylös kohti kattoa. Oikea käsi laskeutuu ehkä sinne oikeaa jalkaa vasten. Ja sitten ulos hengityksellä tuodaan vasen kyynärpää kohti vasenta polvea. Sen ei tarvitse sinne laskeutua, ehkä se jää johonkin matkalle. Mutta jos tuntuu siltä, niin se saa laskeutua ihan sinne vasemman polven tukemaksi. Oikea käsi kurottaa samalla vähän ylä- ja etuviistoa. Sieltä sisähengityksellä me palataan ylös, eli noustaan keskelle. Vasen käsi kurottaa ylös kohti kattoa, oikea laskeutuu jalalle. Ja sitten ulos hengityksellä vasen kyynärpää kohti vasenta polvea, oikea kurottaa yläviistoa. Ja sisähengityksellä lähdetään nostaa vasenta kättä ylös, oikea laskeutuva oikealle jalalle. Ja ulos hengityksellä kyynärpää hakeutuu sinne polven tukemaksi. Ja oikea käsi kurottaa yläviistoon. 13 täällä. Sisähengitys nostaa ylös, kurottaa vasemman käden kohti kattoa. Kylki vähän avautuu. Ja ulos hengitys tuo kyynärpään kohti polvea. Oikea käsi kurottaa pään yli. Sisähengitys nostaa vasemman käden ylös. Ja ulos hengitys tuo kyynärpään polvea. Oikea käsi kurottaa pään yli. Täällä saattaa alkaa vähän tuntua ja siellä vasemmassa jalassa nostaa vielä kerran ylös. Kurottaa vasen käsi. Ja ulos hengityksellä laskeudutaan alas. Oikea kurottaa sieltä pään yli. Sisähengitys palauttaa sut ihan vaan keskelle, suoristaa jalan. Ja täällä välissä, jos tuntuu siltä, niin vähän voi ravistella nyt erityisesti ehkä sitä vasenta jalkaa. Muuten me halutaan liikkua toiselle puolelle. Eli annetaan oikea jalan varpaiden avautua. Ja täällä kanssa haet itselle semmoisen hyvän leveyden jaloille, mikä tuntuu luontevalta. Avataan kädet takaisin sinne hartian tasoon. Ja lähdetään täältä liikkeelle. Nyt samalla tavalla, mutta vastakkaiselle puolelle. Eli sisähengityksellä oikea käsi nousee ylös. Kylki avautuu. Vasen käsi ehkä laskeutuu sinne vasemman jalan päälle. Ja ulos hengityksellä oikea kyynärpää lähtee hakeutumaan kohti oikeaa polvea. Vasen käsi kurottaa vähän etuviistoa, yläviistoa sinne pään ylle. Täältä palataan sisähengityksellä. Annetaan oikean käden kurottaa ylös. Vasen hakeutuu sinne vasemman jalan päälle. Ja ulos hengityksellä laskeudutaan oikea kyynärpää kohti polvea.
vasen käsi kurottaa pään yli. Ja sisäänhengitys. Nostaa. Tee oman hengityksen tahtiin. Oikea käsi kurottaa ylös. Ulos hengitys. Laskeutuu. Vasen käsi kurottaa pään yli. Sisäänhengitys. Nostaa oikean käden ylös kohti kattoa. Ulos hengitys. Tuo kyynärpään kohti polvea. Kurottaa vasemman käden pään yli. 12 täällä. Sisäänhengitys. Nostaa oikean käden ylös. Ja ulos hengitys. Laskee alas. Kyynärpää kohti polvea. Vasen käsi kurottaa pään yli. Vielä kerran sisäänhengitys. Nostaa käden kohti kattoa. Ja ulos hengitys. Laskee. Vasen käsi kurottaa sieltä pään ylle. Ja sitten rauhassa sisäänhengitys purkaa. Nostaa meidät ylös. Palauttaa keskelle. Ja täällä voi taas vähän ravistella jalkoja. Vahvistavammissa liikkeissä erityisesti joudutaan aktivoimaan vähän myös vatsanseutua, niin vähän seuraile, että jos olet siinä vaiheessa raskautta, että alkaa tulee harjoitussupistuksia, vatsa kovettuu, niin sit pidä aina vähän pidempi tauko näiden liikkeiden välillä. Käy vaikka istumaan, hengittele vähän syvään niin, että vatsa sieltä pehmenee ennen kuin me lähdetään sitten seuraavaan liikkeeseen. Täältä seuraava liike on. Ei ihan syväkyykky, mutta lähdetään aktivoimaan nyt kaikkia pakaran lihaksia, vähän etureisiä samalla. Ota ehkä pikkusen kapeampi asento kuin äsken, mutta edelleen ihan reippaasti leveämpi kuin lantion leveys. Ja tällä kertaa anna jalkojen avautua, varpaiden avautua vähän sivulle. Se voi olla noin 45 astetta vähän vähemmän, mikä tuntuu itselle luontevalta. Me lähdetään täältä laskeutumaan alaspäin. Kädet voi hakeutua sinne lantiolle. Nyt sen verran kun tuntuu itsestä hyvältä. Eli tuot selkeästi lantioa alaspäin ja sitten me nostetaan se sisäänhengityksellä ylös. Ja täällä voi ekat kerrat vähän kokeilla. Voit vähän levittää jalkoja vielä enemmän. Laskeutuu alas ja sitten nousta sieltä ylös. Ja pidä ihan huomioon vaan nyt täällä semmoisessa pienessä jutussa, eli kun me lähdetään laskeutumaan alaspäin, niin tarkista, että sä näet pottuvarpaan nyt sieltä polven niin kuin sisäpuolelta molemmin puolin. Ettei polvet lähde vähän niin kuin turhaa etuviistoon, silloin paino jakautuu pikkusen hassusti sinne jalalle. Eli tarkistat ihan vaan, kun lähdet laskeutumaan kyykkyyn, niin mennään sen verran alas, että näet kuitenkin sieltä sen oman pottuvarpaan. Polvi ja nilkka pysyy vähän niin kuin samassa linjassa. Ja täältä, tämä on semmoinen liike, mitä me tullaan tekemään hetki. Eli saattaa alkaa vähän polttaa, mutta pyritään pitämään meidän hengitys siinä mukana. Lähdetään ajattelemaan, että otat täällä ylhäällä oikein voimakkaan sisäänhengityksen. Ja sitten uloshengityksellä me laskeudutaan alaspäin sen verran, kun tuntuu hyvältä. Ja sisäänhengitys nostaa ylös. Uloshengityksellä laskeudutaan alas. Voi tehdä semmoisen pienen jouston täältä jopa. Ja sisäänhengityksellä palataan ylös. Mä näytän tämän saman sivuttain. Uloshengityksellä laskeudutaan alas. Pyritään pitämään selkä aika suorana. Ja sisäänhengityksellä noustaan ylös. Ulos hengitys alas, pieni jousto ja ulos hengityksellä ylös. Anteeksi, sisäänhengityksellä ylös, ulos hengityksellä alas ja sisäänhengityksellä ylös. Voit seurata ihan vaan mun hengitystä toistojen ajan. Ulos hengityksellä laskeudutaan alas, pieni jousto ja sisään ylös. Ulos hengityksellä alas, pieni jousto ja sisään ylös. Ja me halutaan tuntea täällä pakaran alueella pieni polte. Ulos laskeutuu pieni jousto ja sisään ylös. Ja ulos laskeutuu pieni jousto ja sisään ylös. Saattaa vähän polttaa myös reisissä, etureisiä. Se on vaan hyvä. Ulos hengityksellä alas ja sisään ylös. Jaksetaan vielä 5 hengitystä. Ulos hengityksellä alas
pieni jousto ja sisään, ylös. Ja ulos hengityksellä, alas, pieni jousto, sisään, ylös. Mulla ainakin alkaa tuntua tässä vaiheessa. Ulos hengityksellä, alas, jousto ja sisään, ylös. Ja vielä pari. Ulos hengityksellä, alas, jousto ja sisään, ylös. Ja viimeinen, ulos hengityksellä, alas. Vähän pidempi jousto, hengitetään täällä sisään ja ulos. Ja sitten sisään hengityksellä palataan ylös keskelle. Ja tässä vaiheessa ainakin mulla tekee mieli vähän ravistella jalkoja. Voit ihan reippaasti sieltä vähän rentouttaa, ravistella molempia jalkoja. Laskeudutaan alas. Mattoon alkaa tuntua todennäköisesti, mitä pidemmälle raskaus etenee, niin sen raskaammilta nuo liikkeet. Siellä on muutama ekstra kilo meillä kaikilla kannateltavana. Eli jos tuntuu siltä, niin teet ihan omien tuntemusten mukaan, skippaat pari toistoa, jos tuntuu, että on tarve. Tai sitten toiseen suuntaan saa myös haastaa. Siitä ei ole raskausaikana myöskään mitään haittaa, kunhan vaan kuulostelet oman kehon tuntemuksia, eli juurikin niitä mahdollisia supisteluja tai semmoista polttavaa repivää tunnetta mahdollisesti tuolla nivusalueella, alavatsan alueella. Joo, seuraava liike. Laskeudutaankin sitten ihan mattoon saakka, maton rajaan. Tullaan kylkimakuulle. Jos on tarvetta, niin täällä voit tukea nyt vatsaa jollain. Eli me halutaan tulla kyljelleen matolle, tukeutua ehkä sinne toiseen kyynärpäähän. Aloitetaan vaikka vasemmalta kyljeltä. Ja tuon polvet koukkuun, suurin piirtein 90 asteen kulmaa, ehkä pikkusen avoimemmin. Ja täällä tosiaan, jos tuntuu, että kaipaat nyt vatsalle vähän tukea, niin tuo joku pyyhe tai tyyny esimerkiksi niin tänne niin vatsan alle, silleen, että se ei tietenkään paina vatsaa, mutta vähän tukea, että vatsa pääsee myös rentoutumaan sitä vasten. Jalat päällekkäin, nilkat yhdessä. Me halutaan edelleen aktivoida sitä pakaran aluetta ja lähdetään liikkeelle nyt niin, että sä voit valita, tuotko täällä taas käden ehkä lantiolle. Itselle tuntuu luontevalta pitää se vähän niin kuin tässä vatsan rinnan edessä tukena. Ja lähdetään täältä sisään hengityksellä nostaan nyt sitä oikeaa, eli päällimmäistä jalkaa ylöspäin niin, että jalkaterät pysyy yhdessä. Ja ulos hengityksellä lasketaan polvi alas. Täällä pitää pikkusen aktivoida myös vatsalihaksia. Tueksi sisään hengityksellä nostetaan polvea ja ulos hengityksellä lasketaan alas. Ja voit kokeilla. Tuot käden tänne pakaran sivuosalle sisään hengityksellä. Siellä lihas kovettuu, niin me tiedetään, että me tehdään töitä oikeilla lihaksilla. Ulos hengityksellä rentoutuu. Sisään hengityksellä nostat ylös, ulos, lasket alas. Tehdään 3 toistoa näin. Sisään hengityksellä nostat, ulos hengityksellä lasket. Sisään hengityksellä nostat, ulos hengityksellä lasket. Sisään nostat ja ulos lasket. Vien sama liike vähän pidemmälle. Jos tuntuu siltä, niin sä voit jatkaa tätä, eli polvet koukussa. Jos tuntuu hyvältä, jos haluat vähän haastaa, niin me suoristetaan nyt se päällimmäinen jalka vähän takaviistoon. Ja sisään hengityksellä muuten sama liike, mutta nyt me nostetaan sitä jalkaa suorana ylös sen verran, kun se tulee. Ja täällä taas tunnet pakarassa aktivaation. Ulos hengityksellä me lasketaan jalkaa alas. Sisään nostat ja ulos lasket. Sisään nostat, edelleen kevyt aktivaatio siellä myös vatsassa ja ulos lasket. 13. Sisään nosta, ulos laske. Sisään nostat, ulos lasket. Sisään nostat ja ulos lasket. Ja sitten vaihdetaan puolta. Toki tämäkin on semmoinen liike, että tätä voi äskeisen tavoin jatkaa ihan sinne asti, että siellä alkaa tuntua semmoinen kunnon polte
Mutta tehdään tällä kertaa yhdessä nyt nämä muutamat toistot. Eli käännyt toiselle kyljelle oikealle. Tuodaan sieltä jälleen kyynärpään tueksi. Ehkä tuet vatsaa jollain, jos tuntuu, että on tarve. Polvet vähän koukussa, nilkat yhdessä. Joko vasen käsi siellä lantiolla tai sitten tukemassa matolla siinä sun rinnan eessä, vatsan eessä. Ja täältä sama ajatus. Ja lähdetään ensin nostaa ihan vaan polvea, pidetään nilkat, jalkaterät yhdessä sisään hengityksellä, polvi nousee. Voit tarkistaa, että siellä lihas aktivoituu pakaran alueella, ulos hengityksellä lasketaan alas. Sisään, nostaa, ulos, laskee. Sisään, nostaa, ulos, laskee. Pieni liike, mutta käytetään siihen koko hengityksen pituus. Sisään, ylös ja ulos, laskee. Ja vielä pari kertaa. Sisään, nostaa ja ulos, laskee. Ja sisään, nostaa ja ulos, laskee. Ja sama kuin toisella puolella. Voit jatkaa tätä tai suoristaa vasemman jalan vähän takaviistoon. Ja muuten sama liike. Sisään hengityksellä lähdetään nostaa jalkaa ja ulos hengityksellä laskee. Kevyt aktivaatio vatsassa tukemaan. Sisään nostaa ja ulos laskee. Sisään nostaa, ulos laskee. Sisään nostaa ja täällä haet, missä alkaa tuntua, missä alkaa vähän polttaa pakaran sivuosassa, niin sinne saakka me halutaan nostaa jalkaa ja ulos laskee. Sisään nostaa, ulos laskee. 13. Sisään nostaa, ulos laskee. Sisään nostaa, ulos laskee. Ja viimeinen. Sisään nostaa ja ulos laskee. Ja sitten täältä voit rentouttaa. Toki saat jatkaa toistoja, jos itsestä tuntuu siltä. Tältä osaa tänään tällä videolla tässä. Toki pakaran alueen aktivoivia liikkeitä, lantioalueen aktivoivia liikkeitä on tosi paljon erilaisia. Nämä on muutamia, mitä mä oon itse kokenut todella hyödyllisiksi ja myös sellaisia, jotka aktivoi vähän koko kehoa siinä samalla, etenkin noi soturi ja gades, eli kyykky. Joten ota testiin ja laita ihmeessä viestiä, jos tuntuu, että näistä on ollut hyötyä. Kiitos.